on the way up. Hold on. Jim, hold on. And now. Juho Haapoja, oot täällä Porvoossa harjoittelemassa 4. maaliskuuta käytävää ottelua varten. Miten on alkanut harjoitukset? No kyllä ne hyvin on mennyt. Eilen tosiaan aloitettiin treeni. Täällä mä maanantaina jo tulin ja mulla oli nämä pääkuvat ja muut jutut siinä ensin. Ja eilen otettiin otin 6 erää. Otin Sparli ja Saarisen Jukka ja Petter Antman ja sitten tää Valtosen Toni. Että jokaisen kanssa aina kaksi erää. Kaksi erää ja itse olin aina kehässä ja sitten pari erää otin vielä semmoista vartalospallia Antmania ja Saarisen kanssa. Ei mitään tässä, ihan hyvin. Vähän oli jalat vielä siellä autossa, mutta kyllä tässä pikkuhiljaa. Nyt jo tuntui tää treeni paljon paremmalta tässä nyt aamupäivällä. Ihan hyvin on alkanut. Ja. Niin sulla on valmentaja CJ Hussein, olen tänne sua varten ja on täällä nyt otteluun asti. Joo, siitä se tuli nyt. Jee, saat mulla on vähän nuo valmentajakuviet on tosiaan muuttunut. Et Kujalle Jyri hoitaa sitä valmennuspuolta tuolla Härmässä, mutta Jyrillä oli nyt, Jyri ei voinut töistä olla pois nyt 2 viikkoa. Ja siitä se pääsi sen John McDermottin ottelun jälkeen tulemaan tänne Jeesaan sitten pariksi viikkoa. Lähtee sitten ton matsin jälkeen, 4. päivä käytävän matsin jälkeen takas Lontooseen. Kohtaat Manttas Tarbudasin Hartwall Areenalla. Mitä tapahtuu silloin? No kyllä mä uskon, että kyllä me lähdetään siitä sen kanssa semmoinen taktiikka ajateltu, että kyllä lähdetään niin kuin heti vaan niin kuin vauhdilla sillä lailla, että kaverilta luulo pois. Ja kyllä mä uskon, että siitä tulee semmoinen se mun ottelutyyli jo takaisin, että kyllä siinä tulee taas tapahtumaan. Ja Pohjanmaalta on taas tulossa bussilla sitten tämän porukkaan, että mikä siinä on mäiskiä areenalla sitten. Et kyllä mä uskon siitä ja uskon ja odotan itseltäni myös sellaista näyttävää voittoa, että sitä lähdetään hakemaan. En alkaa sen enempää ennustaa, mutta näyttävää voittoa on uskon. Mitä tiedät vastustajastasi? No vastustajalla on aika hyvä amatööritausta ja YouTubessa oli joku pätkä, kun hän otteli sitä puolalaista partnikkia vastaan, joka oli tosi vasuri. Et ihan semmonen, aika semmonen pysty asennosta otteleva nyrkkeilijä. Et ihan, näytti ihan, että on niinku nyrkkeilyn perustat on kunnossa sillä lailla. Mut sit kun se joutuu tämmösen tappelijan kanssa, niin katsotaan sitten, että kuinka kaverin käy. Et mä uskon, että sillä tulee olemaan ongelmia. Semmonen, se puolalainen oli semmonen nyrkkeilijä, mut mä oon semmonen, enemmän semmonen tappelija. Et katsotaan sitten, kuinka se pärjää meikäläisen kanssa.